Kukkaisviikkojen kukkaisrock on jo täydessä vauhdissa ja illan pääesiintynä nähdään ihana Loveks. Ja mulla on tässä viidessäni bändin solisti Teon. Moikka. Terve, terve. Miltä se nyt tuntuu, kun on upea kesäpäivä ja kotiyleisö, millä fiiliksellä mennään lavalle? Erinomaisilla fiiliksellä. Mikäs sen mukavampaa? Kesän ensimmäinen, varmaan ainakin heinäkuun ensimmäinen hyvä päivä. Eilenkin oli jo kohtalainen, mutta aamulla sato kuitenkin. Totta. Minkälainen keikka on luvassa? Kovaa soitetaan ja täysillä vedetään niin kuin aina. Kaikki annetaan ja toivottavasti saadaan yleisöstä vielä pientä lisäpontta. Tiedän, että on tulossa väkeä Espanjasta ja Japanista ja kaikkialta. Okei, että luvassa on kansainvälistä meininkiä. Kyllä vaan. Kerroko hieman Loveksin kuulumisista. Mitä teille kuuluu ja onko jotain uutta tulossa? No, Loveks teki juuri uuden levytyssopimuksen tällaisen Jiffel Musicin kanssa, joka on sitten Universal Musicin kanssa yhteistyössä. Ja hyvää kuuluu. Lähdetään syksyllä studioon tekemään 4. albumia. Biisejä on nyt iso määrä jo kasassa. Niitä vähän vielä viritellään ja sitten mahdollisesti loppuvuodesta kuullaan jotain uutta materiaalia jo. Okei, sitä odotellessa. Mites jos tänään missaa teidän keikan, niin missä tiedät näkee seuraavan kerran lavalla? Viikon päästä ollaan tässä itse asiassa aika lähellä, että ollaan Hämeenkyrössä Hämefesteillä lauantaina. Selvä. Näistä kukkaisviikoista vielä, niin mikä sun mielestä täällä on parasta? Se, että on ihmisiä kaupungilla liikenteessä, että Tampereen keskusta varsinkin talvisin ja joskus sunnuntai-iltana, kun täällä kävelee, niin tuntuu, että on ihan aavekaupunki. Niin kyllä mä tykkään, että kun kaupungille tulee, että täällä näkee oikeasti ihmisiä ja täällä niin kuin on semmoista elämää. Vaikka tuossa nyt just joku puolialaston nainen laitettiinkin Maijan perään ja vietiin putkaan, mutta kaikenlaista elämää mahtuu. Kyllä. Ihan pakko kysyä kukka-aiheinen kysymys, niin minkä kukan ojentaisit nyt tällä hetkellä ja kenelle? No, ensimmäisenä nyt mieleen tuli, ojentaisin tuolle Minna Kaupille vaikka ton auringon kukan. Hän on erittäin kaunis ja mielenkiintoisen oloinen persoona muutenkin ja voitti juuri maailmanmestaruuden ja näin, niin eiköhän siinä ole aihetta kukalle jo. Toivottavasti Minna kuulee nämä viestit. Haluatko lähettää vielä kesäterveisiä faneille tai kenelle tahansa? Haluan kaikille lähettää erinomaisia kesän loppuja. Nyt se vasta alkoi. Nyt 2 seuraavaa kuukautta on pelkkää hellettä ja tästä tulee vielä hyvä juttu. Kiitos.